Yrityksemme toimii Seinäjoella siksi, että Seinäjoki on erittäin vahva alueellinen kasvukeskus ja sijaitsee lähes keskellä Suomea loistavien logististen yhteyksien päässä. Seinäjoesta tekee yrittäjyyden ykköskaupungin se, että täällä on tosi helppo toimia eri sidosryhmien välillä. Seinäjoki kaupunkina keskellä Suomea, hienoja ihmisiä, hienoja yrittäjiä, tulevaisuus. Minusta ei olisi pitänyt koskaan tulla yrittäjää, se oli mun ei koskaan lista ykkösenä. Mutta kun me muutettiin Seinäjoelle, niin tämä ilmapiiri kuitenkin kai teki sen, että mä uskalsin alkaa ajattelemaan, että ehkä mä voisin olla yrittäjä. Mä tapasin kesällä mun yhden ystävän, joka mietti, että perustaisiko se yrityksen vai ei. Ja mä hirveästi kannustin sitä siihen. Niin se vastasi mulle jotenkin, että no helppohan se on Seinäjoella, että kun siellä pitää olla sulle joka eskari-ikäiselläkin oma yritys. Ja ehkä siinä on jotain totta. Yrittäjyydessä mulle on tärkeintä vapaus. Me voidaan nyt tehdä oivasta ihan semmoinen kuin me halutaan. Ja kun oivalaiset on onnellisia, niin sitten asiakkaatkin on onnellisia. Mä suosittelen Seinäjokea yrityksille, koska tää on keskellä Suomea. Täältä kulkuyhteydet etelään ja pohjoiseen on lyhyitä.